No niin, nyt on lähdetty kavereiden kanssa vähän kauemmas kotikonnuilta. Ollaan Varsinais-Suomessa Laitilassa. Piippailuhommissa ja mikäs tossa? No, tavallinen kivi. Rautakautta pitäisi löytyä. Tää on tämmönen kyntöpelto, mutta tää on aika hyväs kunnos kulkee. Tää on aika tasainen. Talvi ja sade on muokannut tätä aika lailla mukavaksi tuossa talvikuukausien aikana. Niin täällä on kiva kulkea, aika hiekkanenkin maa vielä kaiken lisäksi, tai tämmöistä pientä kiveä. Hetken aikaa on oltu, mutta löydöt on tosi vaatimattomia vielä tähän saakka. Ei mitään muuta kuin ihan perusnappeja, kolikoita, yksi piipurassi, perussettiä, ei ole vielä mitään sen kummallisempaa löytynyt. Onko täällä nyt tosi syvällä jotakin vai? Oh. Todella syvältä kuuluu vähän pihinää. Katsotaan mikä siellä. Mikä siellä mahdollisesti pihisee? Aha, taitaakin olla rautaa. Syvä rauta, niin se teki tommosen häiriö. Juu, siinä. Siinä rautatappi. Alueena tosiaan semmonen, että aina kun Laitilassa ollaan, niin mahdollisuus on löytää rautakautisia juttuja, mutta toivotaan nyt, että tänään löytyisi myös niitä. Siinä on rautaa. Iltapäiväksi luottu vielä vesisadettakin. Vähän alkaa jo pilvittelemään, mutta ei ainakaan vielä toistaiseksi sada. Aika hiljainen on. Oho. Just pääsin sanomaan, että hiljainen pelto. Heti piippas. Siellä. Jaa, jotakin kuparipeltiä. Siinä on tämmönen joku sahalaita. Mut ei aiheuta toimenpiteitä. Sen verran tuore. Rautaa. Varmaan kipasta tuohon tien toiselle puolelle. Hetken päästä sieltä löytyi vähän kolikoita tuossa aikaisemmin. Tääkin saattaa olla rauta, mutta katsotaanko vähän kaivetaan. En vieläkään osaa ihan varmaksi sanoa. Enkä vieläkään. No. Mihin se nyt hävisi? Joko se on lapiossa kiinni tai sitten se pyörähti tonne. Pyörähti ilmeisesti tonne montun pohjalle. Joo, tuolla jossakin. Siellä jossakin pohjalla kuuluu jotakin. Täälläkö?
Jaa, tämäkö se mukaan oli? Kyllä. Ei mitään hajua mikä. Joku krämmälle jostakin, se oli muoviakin vähän seassa. Yllättävän syvältä löysi kyllä tuon noinkin pienen esineen. Joo, vähän nyt kyllä. Heikolta vaikuttaa. Mulla on silti aina ollut huono tuuri laitilassa. Mä en näe täältä oikein mitään. Mitään koskaan löytänyt, mutta kaverit kyllä on. Taas joku moderni. En tiedä, onko jostakin venttiilissä tai jostakin. Jonkinlainen ruuvi. Niin korkea ääni, että saattaisi olla raha. Vielä syvemmällä. Joo, tuolla näkyy jo reuna. Kyllä vaan. Mikäs kolikko se on? On niin sileäksi kulunut, että ei siitä oikein saa mitään selvää. Joku ruotsalainen todennäköisesti. Jes. Jatketaan. Nyt taas kuulostaa aika varmasti kolikolta. Niin kimakka ääni, että melkein voisin vannoa, että on kolikko. Nyt se pyörähti johonkin toiseen asentoon ilmeisesti, koska ääni vähän muuttui. Täällä jossakin. Tässä paakussa. Tuolla näkyy reuna. Jep. Mikäs se on? Taitaa olla kopeekka kolikko. Joo, puolikas kopeekka veikkaisin. Jes. Eipä mitään, jatketaan. Nyt tuli ihan pinnasta signaali. Heitin sen tohon sivuun ja näyttää lupaavalta. En ole uskaltanut vielä paremmin katsoa, mutta se voisi olla kolikko. Tai kolikon pala ja hopeakolikko nimenomaan on dirhemi. Jes! Dirhemin puolikas. Huhhuh. Ihan mahtavaa. Rautakautista hopeeta. Yli 1000 vuotta vanha kolikko. Taikka sen palanen. Jes! Tätä lähdettiin hakemaan ja tätä löydettiin. Ihan mahtavaa. Huhhuh. Jatketaan. Ruvetaan vielä tutkimaan nyt sitten. Ja oli muuten ihan pinnas sitten. Tätä ympäristöä, että löytyykö tästä lisää. Hyvin monesti nimittäin silloin, kun tuommoinen rautakautinen kikkari jonkinlainen löytyy, niin kannattaa tutkia sitä ympäristöä. Siitä usein löytyy myös muutakin rautakautista. Tää ei ole ihan rautakaudelta. Tää on alumiinikaudelta. Tölkinpalanen. Pistetään laukkuun. Ja tässä kannattaa nyt sitten aika tarkkaan katsoa tämmöistä paikkaa ympäristöön. Ja ristiin rastiin monesta suunnasta. Nyt löytyy kans joku mielenkiintoinen. Ilmeisesti nappi. Mut siinä on jännät kaiverrukset. Selkeästi aika vanha,
mutta en kyllä osaa sanoa, että meneekö rautakaudelle vai keskiajalle vai minnekään, mutta mä pistän tähän videolle vähän vielä kuvia ja katsotaan videon lopuksi sitten vielä paremmin, että miltä se näyttää, mutta mielenkiintoinen esine, kyllä tästä ilppari pitää tehdä. Jes, jatketaan. Aika lupaava ääni. Saattaisi olla jotakin hyvää. Tässä paakussa jossakin ilmeisesti. Joo, edelleen. Pieneksi menee. Tuolla näkyy jotakin. Ja jonkinlainen niitti ilmeisesti. Ei mikään hirveen vanha. Jep, jatketaan. Nyt on aika voimakas ääni. Vielä syvemmällä. Mä luulin, että tää on ihan pinnassa, kun huusi niin kovasti. Tuossako vai? Kyllä vaan. Alumiinikorkin palane. Alumiini aina kiljuu lupaavasti. Tässä jonkun verran ääniä on, mutta ei ole sen Dirhem-kolikon jälkeen nyt löytynyt mitään oikein niin kuin huippumielenkiintoista, paitsi se nappi tietysti juu. Jos se nyt sitten nappi edes on. Napiksi mä sen melkein väittäisin. Rautaa, rautaa, rautaa. Rautakautista punnusta en ole tosiaan vielä koskaan itse löytänyt. Ja tämmöisestä paikkaa, mistä löytyy rautakautista hopeeta, niin olisi myös kyllä mahdollista löytää semmoinen punnuskin. Sitä on kaupankäynnissä käytetty justi hopeen punnittamiseen. Niin. Rautaa tuokin. Ja hyvin usein tosiaan löytyy rautakautista hopeeta ja punnuksia samasta paikkaa. Aha. Nyt on jotakin. No. Tässäkö vai? Jep. Tämä oli kivi. Ei tossakaan mitään. Eikä tossa. Eikä tossa. No. Tämäkö? Joo, taas joku krämmäle sulannutta alumiinia tai jotakin muuta vastaavaa. Kuulostaa ihan hyvältä. Vähän siinä rautakin vinkuu vieressä, mutta mielestäni tää on kyllä ihan puhdas ääni tämä. Kohtuu kimakkakin ääni. No. Katsotaan spinpointerin kanssa nyt sitten. Ton verran meni kaivuut sivuun tuolla reunassa. Tuolla näkyy jotakin. Oho! Ensin meinasin, että olisi kehäsolki, mutta en nyt sitten enää tiedäkään sanoa. Ei oo kehäsolki vaan. Vai onko? Ei oo.
On, ei, ei oo. Ei se ihan tavallinen solki oo. Kyllä tästäkin melkein ilppari pitää tehdä. Jes, hieno löytö. Jatketaan. Joku tosi korkea ääni, tosi syvällä. Veikkaus menee ehkä kuparikolikkoon. Tässä ei ole kyllä löytynyt oikein mitään muuta semmoista tyypillistä esineistöä, mistä yleensä löytyy myös kuparikolikoita. Et sinänsä aika erikoinen. Voi olla tietysti joku ihan maatalouskoneen osakin. Kovin on syvällä ilmeisesti. Mitä ihmettä? Eikö pinpointerikaan muka vielä löydä? No nyt. Nyt kiljuu tuolla kovai. Joo. Viisi penniä autonomia-ajalta. Jes. Jatketaan. Nyt taas ihan vastaava ääni kuin toi äskeinen viispenninen. Tosi syvällä. Korkea ääni. Elikkä kupari kolikkoa lähdetään alustavasti kaivamaan sieltä, mutta toivotaan, että olisi jotakin parempaa. Onko tosiaan noin syvällä? Vähän taisi olla sivussa. Siinä näkyy jotakin keltaista. Jaa, se oli vaan jotakin muuta. Ei liittynyt siihen. No. Tuossa. Aikas iso solki. Ei mikään vanha. Kohtalaisen teollisen näköinen. Jes, jatketaan. Hienosti kiljuu joku siinä. Ihan pinnassa taas kerran. Ei tuossa. Tässä paakussa jossakin. Tuulla. Kuparikolikko. Ei pysty sanoa kuinka vanha. Eikö tosta taitaa näkyä? 1700-lukulainen ööri. Jes, jatketaan. Nyt löytyy jotakin hienoa. Siinä. Selvästi rautakautta näkee heti noista kuvioista. Otetaan vähän vesipulloa. Tämä on ilmeisesti, olisikohan kupurasoljista palanen. Lyhkästään vähän tuosta isompia pois. Niin. Joo, nyt alkaa jo erottua. Vähän paremmin. Takapuolelta se on vielä ihan sonnassa.
Se on kyllä niin tömäkässä savessa, että mä taidan pestä sen kunnolla vasta kotona, mutta jep, todennäköisesti kupurasoli on palanen. Ihan mahtavaa, katsotaan videon lopuksi vielä paremmin. No niin, ja nyt sitten ennen kuin käydään tämänkertaisen videon löydöt läpitte, niin sitä ennen, jos tykkäsitte videosta, niin painakaahan videolle yläpeukku tuosta alhaalta. Ja sitten vielä sitä alhaalta tilaa-napista, kun klikkaatte, niin tilaatte mun kanavan. Ja ette sitten jatkossakaan missään näitä mun metallietsintävideoita. No niin, katsotaan sitten tuo, mitä on löytynyt. Siellä oli tosiaan solkia, 4 kappaletta, osa eheitä, osa ja vähemmän eheitä. Sitten oli piipurassi tuossa. Se on eheä, mutta vaan vähän taipunut. Kello viisareiksi mä näitä joskus luulin, mutta piipurasseja ne ilmeisesti on. Sitten oli yksi sormustin. Lähestulkoon eheä, siinä on tossa reikä. Mutta muuten täysin eheä, kupariseosta. Tosiaan nappeja. Tuo ei ollut nyt sitten niin vanha nappi, mitä mä kuvittelin. Se menee ilmeisesti 1700-luvulle tai johonkin toi hieno nappi, mikä oli tommonen kaiverrettu. Sitten oli jotakin sekalaista, joku ratas. Pari käikälettä, musketin kuulia, yksi tuommoinen hännällinen oikein iso jööti. Niitäkin silloin tällöin löytyy. Siinä olisi kolikoita, on skillinkirahaa, kopeekkarahaa, markkarahaa. Oho, tuo on mennyt tuonne viispenninen tuonne nappien kanssa saman kasaan. Mutta joo, tätä perus kuparikolikkoa, mitä paljon löytyy pelloilta. Sitten nämä kiinnostavimmat löydöt. Tuolla oli tuommoinen käikäli, mikä ei tainnut videolle näkyä lainkaan, se oli vähän epämääräinen. Mutta tämä on todennäköisesti jostakin hihnan jakajasta ja menee myös ilmeisestikin rautakaudelle. Näin ainakin museolta tuli vastaus. Ja tämä lähtee tuo museolle myös tämä. Todennäköisesti menee lunastukseen. Sitten oli tämä kupurasolien palane. Nyt näette vähän enemmän kuvioa ja muotoa siitä. Täällä on taustalla. Tuolla on neulan paikka. Solien neulan paikka. Aika lailla on sulanut pahaksi, mutta hyvin kuitenkin erottaa, että tappikoristeinen kupurasolien palanen, siinä näkyy vähän tuota tappiakin vielä. Ja sellainen se on ollut eheenä. Ja sitten tämä todella hieno löytö, eli dirhemkolikon puolikas. Videolla jo sanon, että täällä oli noin 1000 vuotta vanha kolikko, mutta tämä on itse asiassa noin 1200 vuotta vanha, eli tämä menee noin 830-luvulle. Sellainen alustava arvio tuli museolta, eli tämä on varmaankin mun vanhin kolikkolöytöni tähän saakka, ja saattaa olla, ellei vanhin, niin ainakin yksi vanhimmista esinelöydöistä, mitä mä oon koskaan löytänyt. Eli aivan loistava löytö. Näitä lisää, kiitos. Semmoinen setti taas tällä kertaa. Ensi kerralla taas jotakin muuta. Pysyköhän kanavalla.